Jukka, olisiko nyt? Älä vieläkö. Jukka, olisiko nyt hyvä? Äläkö. Et sä voi sanoa. No kysy vaan. Anna pojan kysyä. Okei. Okay. Hmm? Jukka, olisiko... Jukka, olisiko nyt hyvä hetki puhua hetki rahastosäästämisestä? Nyt on tosi huono hetki. On nimittäin aika selvittää... Olisiko nyt huono hetki puhua? Oh, en mä kuullut nyt itekään puhua. Okei. No niin. No, hetki. No. Olkaa hyvä. Jukka, olisiko nyt hyvä hetki puhua vähän rahastosäästämisestä? Nyt on tosi huono hetki.